paljon aikaa. Ja sama muuten valitteli Markus Grönholmkin, että ei oikein uskaltanut tulla alussa. Oli todella liukasta, kun kuviin saadaan Sankan yleisömeren eteen Mikko Hirvonen, ja se on lähellä. Se on kyllä niin lähellä toi Hirvosen tilanne, että se on herran hallussa. Joo, kyllä jos tuolla maalissa, että vähän kävi ojissa, niin tossa kävi aika... Tak. Ty vole, tak. Nog wel eens een beetje wild naartoe gaan. Oh, wat heb ik nou weer gezegd? Kijk eens even aan. Gewoon de gaspedaal in blijven drukken. Maar